Mä oon kuullut vähän juttua sun muista tauhoista. Kuulu mistään mitään. Kyllä sä tiedät, mistä perheestä sä tuut. Mm-hmm. Ja se tietää, mistä perheestä sä tuut. Käyt hakemassa sen rohin. Sitä selvä. You know, I've been around this factory for a long time. I know what's really going on. Mie on Heimo 007. Mikä se sinun nimi on? No ei se lähti niin väliä. Jää. Mie löysin jo! Löysin minäkin. Tää taitaa olla sun. Tämä ei tajakaan olla Keo. Sekin omanlaissa. Laitaanko mie sinun nimen? Ei tarvi. I know about the little side business you and Bowers have going on. I really don't know what you're referring to. On sun parempi idea. Tänään tästä liipasemista. Toki nää lokit se on aikuin palas. Ja todista. Ja polville! Se valmis. Lasketaan yhdessä. Yksi. Laske! Kaksi. Kaksi. Mikä seuraavaksi? Kolme.